Joo, tässä taas. Tehdään toinenkin juttu Turkista. Tässä oli mielenkiintoista se, että Suomi on nyt höllentämässä asevientilupia Turkkiin, että Turkkiin on suhtauduttava liittolaisena, että tässä nyt tapauskohtaisesti päätetään, kuka on vastaanottaja, millainen tuote ja mikä on tuotteen loppukäyttö. Eli Suomi olisi niin kuin asevientilupia niin kuin Turkki antamassa. Luultavasti Turkki sanoo, että jos asevientiä ei tule teitä, me ostetaan teidän aseita, me halutaan ostaa teitä, te myytte meille hyvää hintaa, muuten ette pääse NATOon, me ei päästetä teitä. Eli tässä nyt näin, tämä on tapahtumassa sinänsä. Eli tässä näette, mitä politiikassa on. Sopivalla määrällä kiristystä, lahjontaa ja uhkailua saa tuloksia, ihan selvästi. Mutta katsotaan nyt, tässä on niin kuin poliitikkomme jälleen puhuvat ja tekevät. No, ne on kaksi eri asiaa. Voihan Suomenkin poliitikot sanoa ja tehdä kaikenlaista sinänsä. Ja sitten kun heti kun Turkki on hyväksynyt NATO-jäsenyyden, me perutaan kaikki puheet ja teot ja muuta vastaavat. Sanotaan, että tulee ongelmia ja niin päin pois. En olisi sekuntiakaan yllättynyt, että näin kävisi. Itse asiassa mä luottaisin siihen aika todennäköisesti. Eli tässä on tämä tilanne, missä on. Muistatteko silloin vuosia sitten, kun presidentti Trump niin kuin päätti, että se lopettaa kurdien tukemisen ainakin jossain määrin, ja siitä nosti karmea melu, että hei, miten sä voit tehdä näin sinänsä. Mutta en mä nähnyt silti Euroopan maiden ruvena kurdeja tukemaan merkittävästi. Ja nyt Suomi on tekemässä ihan sama. Se heittää kurdit tässä vaiheessa ihan niin kuin susille suoraan sanottuna. No, Venäjän uhka on suurempi tässä vaiheessa, minkäs teet. Ja sitten on hyväksyttävä se, että kurdeja tullaan Turkin taholta vähän kurmottamaan, ainakin vuosisadan puoliväliin mennessä. Sitä ennen, siinä vaiheessa kurdien syntyvyys on suurempi kuin etnisten turkkilaisten. Vuosisadan loppuun mennessä turkkilaiset on vähemmistö omassa maassaan. Ja kurdit todennäköisesti niitä ei pysty enää estämään nousua. Tietysti jotain yllättävää voi tapahtua nykytrendillä ja luultavasti tapahtuukin. Mutta tässä on se tilanne, mitä on. Eli tässä on puolustusministeri on ilmoittanut, että informoinut Turkin kollegaansa, että joitain vientilupia Turkkiin voidaan myöntää. Eli tässä nyt sanotaan, että okei, meidän on sitten annettava niitä aseita, ja joidenkin mukaan Turkki suunnittelee hyökkäystä tuonne kurdialueelle Syyrian puolella ja muita. Eli tässä on sinänsä, ja katsotaan, miten ne kurdit sitten tekee, ja pystyykö ne vahtimaan niitä islamisteja, vai nouseeko ne uudestaan. Turkkihan on tukenut näitä islamisteja ja muita vastaavaa. Ja tässä on, mietitään, että NATOon halutaan päästä, että miten Turkki oikeasti, kun onko demokratiaa ja länsimaisia arvoja. No ei tietenkään. Mutta se on geopoliittisesti liian tärkeässä paikassa se Turkki, että sitä voisi jättää huomioimatta. Ja se voisi yrittää Venäjän kanssa kaverata taas. Sehän on Venäjän kanssa paras frenemi, ystävä ja vihollinen sinänsä. En tiedä, ehkä jos Suomi ja Ruotsi pääsee NATOon, niin heitetään kuin Turkki pihalle, mutta reissä sanottuna, niin kuin sanoin, epäilen vahvasti. Niin kuin sanoin, katso maapallon karttaa, niin ymmärrät Turkin tärkeyden tässä vaiheessa. Eli katsotaan, miten tässä nyt käy. Eli suomalaiset myy tässä asejärjestelmiä ja muita sinänsä. Kai pitäisi olla tyytyväinen, että suomalainen vientiteollisuus vetää sinänsä. Aseet ja muita, ne ei mene ikinä pois muodista. Ja mutta miten tässä Euroopassa nyt menee, niin kyllä se tulee jatkumaan edelleen tämä muoti jonkin aikaa sinänsä. Ja jos Turkki päättää oikeasti hyökätä niin Syyrian kurdialueelle ja muita, se haluaa aseita. Jos aseita ei tipu esimerkiksi Suomelta, vaikka kaikki muut laittaisi vientihanat kiinni, niin Suomi joutuisi kai myymään sinänsä tässä vaiheessa. Sä nähdään, tuleeko meille pakotteita siinä vaiheessa, mutta NATO on oskaa päästävä. Eikö olekin oikein mukavan sotkuinen tilanne, jossa kaikki joutuu pohtimaan, että miten arvot ja periaatteet on. Joo. Arvot ja periaatteet. Niin kuin sanoin, ne myydään, kun tulee sopiva hinta, tai niiden ylläpito on liian kallista. Katsotaan, missä vaiheessa hinta tulee meille sopivaksi tai liian sietämättömäksi. Tässä kaikki. Jatkoa.